Tervetuloa mukaan Wells hyvinvointi- ja työelämätaito-ohjelmaan. Tässä videossa me opastetaan sut rekisteröitymään ja aloittamaan matkan kohti parempaa hyvinvointia ja työelämätaitoja. Muistathan, että tämä on pilottiprojekti ja me kehitetään jatkuvasti ohjelman sisältöä sekä alustaa. Tämän takia kaikki palaute on meille erittäin arvokasta. Me tutkitaan myös ohjelmaa ja sen vaikutuksia tieteellisesti. Kyselyiden täyttäminen on olennaista sekä tutkimuksen että ohjelman jatkuvan kehittämisen kannalta. Vastaamalla kysymyksiin ohjelman alussa ja lopussa sekä jokaisen moduulin jälkeen sä autat meitä ymmärtämään ohjelman vaikutuksia ja tunnistamaan kehityskohteita. Kiitos, että käytät aikaa kyselyihin. Sun panoksesi on korvaamaton, jotta me voidaan tehdä tästä ohjelmasta mahdollisimman vaikuttava ja tehokas. Ensimmäinen askel on rekisteröityminen. Avaa linkki ohjelman alustalle sähköpostiin tulleiden ohjeiden kautta. Jos olet ensimmäistä kertaa alustalla, luo uusi käyttäjätili. Täytä nimi, sähköpostiosoite ja muut tarvittavat tiedot. Valitse turvallinen salasana, joka on samalla helppo muistaa. Kun tiedot on täytetty, tarkista sähköpostisi vahvistuslinkin varalta. Klikkaamalla linkkiä pääset ohjelmaan ja aktivoit tilisi. Varmista, että olet oikeassa paikassa vertaamalla ohjelman nimeä sähköpostin ohjetiedostossa olevaan nimeen. Saat tervetuloviestissä myös rekisteröitymisavaimen, joka varmistaa, että rekisteröidyt automaattisesti oikeaan pienryhmään. Rekisteröitymisen jälkeen pääset ohjelman etusivulle, josta löydät kaikki ohjelman materiaalit. Tutustu ensin tietoa ohjelmasta kohtaan, jossa kerrotaan oppimistavoitteista, ohjelman rakenteesta sekä aikatauluista. Tämä ohjelma kestää yhteensä 13 viikkoa. Ohjelma alkaa johdantomoduulilla nimeltään moduuli 0 ja se kestää tämän viikon loppuun. Tämän jälkeen jokainen moduuli kestää yhteensä 2 viikkoa. Ensimmäinen viikko on omistettu itsenäiselle oppimiselle ja toinen pienryhmän keskusteluja varten. Ohjelman alussa ja lopussa täytät myös kattavat kyselyt, jossa arvioidaan hyvinvointiasi ja sen eri osa-alueita. Lisäksi ohjelman aikana seuraa psykologisen joustavuutesi kehitystä jokaisen moduulin päätteeksi. Ennen kuin voit aloittaa moduulin 0, sinun tulee täyttää etusivun suostumuslomake. Suostumuslomakkeella päätät, annatko meille luvan käyttää tietojasi tutkimustarkoitukseen. Tutkimuksemme pääasiallinen tavoite on tutkia, miten Wells-ohjelma vaikuttaa osallistujien hyvinvointiin ja työelämätaitoihin. Osallistumisesi tutkimukseen auttaa meitä kehittämään ja parantamaan ohjelmaa. Jos annat luvan käyttää anonymisoituja tietojasi loppuraporteissa, organisaatiosi saa ryhmätason tietoa ohjelman vaikutuksista. Raportit eivät sisällä tunnistetietoja, eikä niistä voi tunnistaa yksilöitä suoraan. Tämän lisäksi käy tutustumassa ryhmätyöalueeseen. Sieltä löydät ohjeet ja aiheet ryhmäkeskusteluihin. Suosittelemme sopimaan ryhmätapaamiset mahdollisimman pian, jotta kaikki ovat samalla sivulla. Keskustelujen muistiinpanot voi tallentaa kunkin tapaamisen omaan osioon. Nyt voit aloittaa moduulin 0. Moduulissa 0 opit ohjelman keskeisen käsitteen, psykologisen joustavuuden ja kokeilet myös lyhyttä reflektiotehtävää. Tämän lisäksi asetat henkilökohtaisen tavoitteen, jota työstät ohjelman aikana ja jota voit myös päivittää tarpeen mukaan ohjelman edetessä. Seuraavaksi täytät ensimmäiset hyvinvointikyselyt, jossa arvioit lähtötasosi hyvinvoinnin eri osa-alueilla. Tulokset tallennetaan hyvinvointikorttiisi, jossa näet kyselyjen tulokset sekä lyhyen palautteen. Täytät samat kyselyt ohjelman lopussa, jolloin saat uudelleen palautetta tuloksistasi sekä erilaisista muutoksista. Jokaisen moduulin lopussa täytät myös lyhyen kyselyn psykologisesta joustavuudestasi. Hyvinvointikortissa voit siis seurata kehitystäsi ja tarkastella lopuksi, miten tuloksesi ovat muuttuneet. Moduulin 0 lopuksi suoritat lyhyen yhteenveto- ja oman kurssityön suunnittelutestin, joka auttaa sinua kertaamaan oppimaasi ja suunnittelemaan ohjelman aikataulutusta. Suosittelemme varaamaan ohjelmalle noin 1-2 tuntia viikossa. Tämän ajan voi jakaa myös lyhyempiin osiin. Kun olet suorittanut moduulin 0, olet valmis jatkamaan moduuli 1 ensi maanantaina. Moduuli 1 käsittelee ajanhallintaa. Uudet moduulit avautuvat aina 2 viikon välein. Jokainen moduuli on jaettu oppimissykleihin, jotka sisältävät teoriaa ja harjoituksia. Ohjelman lopussa arvioit hyvinvointisi nykytilan ja saat palautetta edistymisestäsi ohjelman aikana. Lopuksi täytät loppureflektiotehtävän, jossa pohdit ohjelman hyötyjä ja suunnittelet, miten jatkat hyvinvoinnin tukemista uusilla työkaluilla. Osana tutkimustamme lähetämme seurantakyselyjä 1 ja 3 kuukauden kuluttua ohjelman päättymisestä. Lisäksi kutsumme vapaaehtoisia fokusryhmäkeskusteluun jakamaan kokemuksia ohjelmassa tarkemmin. Kiitos, että lähdet mukaan Wells-hyvinvointiohjelmaan. Me ollaan sun tukena koko matkan ajan, joten ota meihin rohkeasti yhteyttä, jos tulee mieleen mitään kysyttävää. Muista,
että tämä matka on sun hyvinvointi- ja työelämätaitojen kehittämistä varten. Etene askel kerrallaan ja nautit tästä prosessista. Me odotamme innolla, miten tämä ohjelma voi auttaa sua kasvamaan. Eli aloitetaan.